kanavalleni seuraamaan Mikkelin SM Enduroa 9.9.2023. Kilpailu, jossa kaikki meni päin helvettiä. Videostakin tulee lyhyt, sillä GoPro teki jonkun tempun, eikä saanut kaikkea hölmöilyäni taltioitua. Usein minusta tuntui, etten ole koskaan aiemmin ajanutkaan tällaisella urapyörällä. Sikäli haastavaa tuntui ajo omalta kohdaltani olevan, ja sehän on aivan oma vika. Siitä on täysin turha syyttää ketään ulkopuolista henkilöä. Kun ei osaa, on pieni ja heikko, niin kaikki on maailmassa toisinaan kovin vaikeata. Tässä kuitenkin MK1, jossa ei ainakaan tarvinnut miettiä, tukkeutuuko ilmansuodatin pölystä. Kilpailusta velloo monenlaista keskustelua, ja tähän en itse viitsi edes osallistua. Toiset tykkää toisesta ja toiset ei tykkää yhtään mistään. Itse lukeudun tällä hetkellä jälkimmäiseen joukkoon. Kuitenkin sanoisin siitä sanaisen, että aikataulun laatimisessa ehkä järjestäjä hieman erehtyi. Itse palattuani ensimmäiseltä kierrokselta koin niin raskasta vitutusta, että verenkiertori tyrehtyi aika ajoin, joten päätin keskeytyksen olevan ainoa järkevä tapa toimia tällaisessa tilanteessa. Reitissä ei sinällään ollut muuta vikaa kuin se, että siinä oli muutamia todella syviä upotuksia, joista ei tällainen tunari omin voimin ylös pääse. Ja näiden kuulumista kilpailupätkään voisi ehkä hieman vastaisuudessa harkita. Nyt tukin turpani ja lakkaan lässyttämästä aiheesta. Koittakaa nautiskella videosta tai siitä, mitä satuin kennolle saamaan. Ja seuraavaksi konttailemmekin kärhän lenkillä. Hei hei! Eikä serkku muuten asu tossa talossa, mutta ei ollut kotomista. Reitistä varmaan sanotaan, mitä sanotaan, ja monenlaista kommenttia varmaan tulee, niin tuohon merkkaamiseen on panostettu todella hyvin. Reitti oli todella hienosti merkattu. Nauhaa oli vedetty varmasti kymmeniä kilometrejä, ja missään ei ollut epäselvää, että missä reitti kulkee. Ja esimerkiksi MK3, joka on siellä Soramontuilla, niin siinä oli nähty todella paljon vaivaa, että se reitti oli selkeä, niin kuin SM-kisassa ja tietysti kaikissa muissakin kisoissa pitää olla. Siitä järjestäjälle tosi iso kiitos. Mm-hmm.
Kamerakulmat taas vähän vaihtelee istumisen ja seisaltaajan välillä näkyy selvä ero. Tästä on aina silloin tällöin puhetta, tuossa esimerkiksi mä istuin ja kamera kuvaa taivaalle. Siihen olisi olemassa ratkaisu hommata uusi parempi kamera, missä on suurempi kenno. Ymmärtääkseni silloin kuva-alue olisi laajempi. Mä en pysty sitä kameraa hommaamaan, kun mä makselen näitä kisamaksuja ja hommailen bensaa ja dieseliä ja kaikkea muuta hommaa. Jos haluat vaikuttaa mahdollisuuteen kameran päivitykseen, niin harkitse kanavan tilausta. Jossain vaiheessa mä ehkä rupeen saamaan YouTubelta korvausta vaivoistani, jolloin lupaan jyvittää sieltä tulevat mahdolliset tulot kuvauskaluston päivittämiseen, jolloin homma palautuu ikään kuin teille yleisölle. Tämä siis mainos omasta puolestani. Mutta kattokaa tätä reittiä, siis tää on todella mahtavaa ja niin kuin aina välillä kuulee sanottua, että turha kiire pilasi hienon kilpailun. Kyllähän niin kuin toikin mesta tuolla todella nautittavaa ja voi vitsi, mielellään ajaisin tuolla treeniä tuollaisessa maastossa. Ja se on hyvin tuollaista tyypillistä Keski-Suomen mantsapätkää kivistä. Meillä ei oikein ole ihan tollasta, vaikka täälläkin kyllä kiveä on, mutta reitit on silti paljon jouheempia ja sellaisia vauhtipois kivikoita esimerkiksi ei hirveästi ole. Ja kyllä mä tuossa kisan jälkeen mietin sitä omaa treenaamista, että taas, että miten mä saisin sitä parannettua tai niin, että se valmistaisi paremmin tollaisiin kisoihin, koska toisinaan, vaikka mielestäni mulla on aivan valtavan hyvä kunto ja kestävyyttä ja lihaskunto on kunnossa, niin silti tulee aika ajoin tilanteita, jossa homma sakkaa, tulee mäki, tulee joku tunkkauspaikka ja muu, niin kyllä mä hetkellisesti läkähdyn ja katkean ja menen vaan melko voimattomaksi. Sitten kun taas pääsee liikkeelle, niin siinä menee vaan se pieni hetki, että tavallaan niin kuin pääsee taas rytmiin ja syke laskee ja palautuu siihen niin kuin perussykkeelle. Mutta se, että tietysti se ajotekniikka, osaisi ajaa niitä kivikoita, se estäisi sen tilanteen niin kuin tässä, missä ollaan jumissa, työntää se tunkkaus, koska toi kuluttaa todella paljon energiaa, toi riehuminen ja toi. Mä hänen tollasin noin 120 kilon painoilla normaalisti reenaille. Siihen pitäisi keksiä apu. Geenit on sellaiset, että en ole iso, pitkä enkä vahva. Joten jos jollain on jotain vinkkejä, niin kertokaa ihmeessä. Jäi tollaseen hankalaan monttuun, jotenkin tuntuu, että se vaan niin pysähtyi siihen ja vaikka paketin, niin ei silti päässyt silleen pidolle, ennen kuin tossa nyt sit lopulta pääsi liikkeelle. Ja siinä nyt puhalluttaa, kädet on ihan makaroonit varmaan hetkellisesti ja niin. Mikä neuvoksi? Kertokaa, jos tiedätte. 20 vuotta ikää pois, joo, mutta hemmetin hankala ja varmaan kallis toteuttaa, niin sitä on turha ehdottaa sitten. Nyt kun mä teen tätä tee ja katson tätä videoa, niin kyllä mua hiukan harmittaa se, että leikki jäi kesken, mutta niin kuin sanottu, niin kyllä se
kyllä se varmaan oli silti oikea ratkaisu. Se on myös kannanotto, mutta eipä siitä enempää. Tuossa hitaimmissa kohdissa kuuluu selkeästi, kun puhallin pyörii. Mulla on siis pyörässä toi lisävarusteena jäähyttimen puhallin asennettu. Ja siitä oli tuossakin kisassa kyllä iso hyöty. Sen lisäksi mulla on Evansin vedetön jäähytinneste. Ihan siksi, että se ei keittäisi toi pyörä. Ja ettei sitä kautta sitten tulisi hankittua moottorivaurioon. Koska se on niin kallis paukku, että se kausi loppuu silloin siihen sillä kertaa. Ihan siis varmuuden vuoksi suosittelen noin tuntunut toimivalle sekä kesä- että talvikäytössä tommonen yhdistelmä. Ja takana muuten pyörii tässäkin kisassa toi Borillin 7 Days Enduro -rengas. Soveltuu monipuoliseen maastoon. Ehkä siitä pehmeämpi versio olisi ollut tässä kisassa vielä oikeampi. Eli mulla oli softi ja siitä on olemassa vielä pehmeämpi, vähän sellainen ekstriimihommien rengas. Ehkä se olisi tuolla märissä kallioissa tehnyt jotain eroa. Mutta ajotekniikka ja osaaminenhan se on se juttu kuitenkin, ja niitähän tulee sitten bensaa ja renkaita kuluttamalla.
Moro! Tosta. Näistä. Maalissa vähän niinku tohon viimeiseen kivikkoon hölmöillessä, niin ammuin viimeisen lippaan kyllä tyhjäksi. Ei muuta kuin siirtymälle ja kohti MK2. Katsotaas mitä siellä tapahtuu. MK2 oli hienosti ideoitu tähän ihan taajamaan, tällainen yleisöpätkä. Paikoin aika lennokas syherö ja oikein niin kuin hieno ajatus tässä päästä kansalaiset seuraamaan lajia ja mikäpä siinä. Tässäkin mä onnistuin hölmöilemään oikein ruhtinaallisesti ja kyllä hävetti. Mä olin käynyt kävelee koko reitin. Tosi lyhyt ja katsois, että mihin ei kannata ajaa typerästä, ja just niihin kohti ajoi typerästä. Ikään kuin se olisi niinku hakeutunut siihen. Kattokaa nyt, kun setä sählää, saatana. Tässä oli sellainen louhikko, missä mä pöhelsin sen jotenkin pipariksi, käännyin etupyörän ihan väärään kohtaan. Ja se ei sitten enää noussutkaan sen kivien välistä ihan noin vaan. Ei näy tuossa videolla ne kivet, mutta ne, jotka siitä ajoi, niin tietää. Eikä se nyt mikään ihmeellinen ollut, mutta sitä onnistuu tuhraamaan ja sähläämään. Aika niin kuin vähäisestäkin syystä. Välillä joku onnistuukin ja mennään tuosta bunkkerin ylitte niin, että heilahtaa. Ei tuossa ollut mitään ihmeellistä. Se oli ihan hauska yksityiskohta. Seuraavaksi tullaan vähemmän hauskaan yksityiskohtaan, jonka olin käynyt kattoa. Josta vielä tuossa kaveri varotti, että siinä on ne juuret, älä jää jumiin siihen. Mä vähän kuulin sen, että siinä on ne juuret, jää jumiin siihen. Mä olin tossa ihan saatana tekemättömistä asia. Ei niinku mihkään suuntaan millään. Ihan kuin vaihe vapaalla olisi yrittänyt vinkuttaa.
alkoi tuntua epätoivoiselle koko touhu. Siinä mielessä, että tuolla nopealla sinänsä helpolla pätkällä olisi kannattanut varmaan ottaa hyvä aika. Mutta ei, kun vähän päätin jäädä tuohon munimaan ja tukkia muittenkin tien ihan varmuuden vuoksi. Sellaista se oli. Voitte uskoa, että käyrä oli aika korkealla tällä kohtaa. Ja kun se on tätä niin kuin kisa toisensa jälkeen ollut, että se niin kuin hauskuus häviää siihen omaan paskuuteen, niin se, se pistää vähän miettimään, että minkähän takia pitää niin kuin puuhaa jatkaa. En tiedä, missä kohtaa siinä tultiin maaliin, mutta ennen ojaa varmaan oli toi kenno. Veikkaisin ja sitten lähdettiin taas kohti seuraavaa pätkää. No niin, nyt ollaan täällä väliaateella ihmettelemässä. Onhan tää on ihan kauheaa taas, jumalauta. Tuntuu, että mä en ois ikinä ajanut tollaista pyörää ainakaan missään muualla kuin maantiellä. Hyvin se menee. Oi voi, kun tästä hengissä selvitään. Kolmospätkältä ei oo kun tää lähtö ja sitten GoPro sanoo piip. Ja en tiedä miksi ja mikä tuli, mutta ehkä se kyllästi. MK4 vaihtelevaa monenlaista. Tänkin kävin osittain kävelemässä perjantai-iltana. Ja tää alkuosahan on varsin tyylikästä, aika nopeita pätkää. Siihen olisi voinut ajaa kovempaakin vaikka, ei sitä varmaan mikään olisi estänyt. Ja moni ajokin nelospätkällä oli myös kirjavaa erilaista toimintaa tapahtumaa, josta myöhemmin. Suorat oli ihan niin nopeita suoria olisi ollut, mutta mulle ongelma on se, että kun ne kivet ja muut ei ole siellä silleen niin kuin oikein näkyvillä jotenkin niin kuin enemmän ajatulla reitillä, niin se uskallus syöttää siihen kyllä niin kuin puuttuu. Tämäkin niin kuin oli varsin kivinen ja juurakkoinen, vaikka se videossa ihmeellisenä näytä. Luotto on se, joka tuohon puuttuu tuollaiseen tuoreempaan ehkä. En mä oikein muuta syytä keksi, miksei se sen paremmin taas kulkenut. Pitäisi käydä varmasti enemmän ajamassa uusissa ja vieraissa paikoissa, mutta niin kuin olette ehkä huomannut, niin dieseli on melko kallista. Ja mä en ole vielä saanut tuohon vanhaan pösöön niin sit luvattua sähkömoottoria. Ja ei se nyt vissiin olisi lupauskaan oikein. Sitten nyt odotellaan varmaan sen. Tämä hevonen muuli siihen eteen.
Siinä oli semmonen rapakko, mä ajoin sen persen penkissä ja sen takia te näitte lähinnä käenpesiin ja puulat voitais tossakin kohtaa. Pahoittelut siitä. Mutta eipä hän pääse nyt silleen sit käymään, että se kamera uppoaisi aivoihin, kun se ei ole tuolla kypärässä, niin hommahan on turvallista. Kyllä mä oon sanonut aiemminkin, että mun 70-luvun tehtyihin aivoihin toi 2020-luvulla duunailtu GoPro olisi kyllä päivitys kiistatta. Tai ei se nyt ihan liikaa ole se kamerakano, mutta silti. Kyllä se radioputket ja transistorit kumminkin päivittää teknologisesti. Tässä on hyvä suora. Viikon kun kävis ajan tuota pätkää, niin varmaan tulisi ihan hyvä vauhti tuohon. Tullaan mäki alas ja kiveä siinä jonkun verran juurta. Tarkkaa ajettavaa. Oli kyllä nelospätkäkin, niin lähes kautta altaan. Sitten on tällainen rytminvaihossa nopea pätkä. Tuommoinen suoniitty ja tuommoinen sinitaivas. Toi tosi pehmeä toi niitty, että siinä niinku piti vaan pitää vauhtia yllään. Nyt tietysti tuollaisessa kohtaa niin muutenkin, mutta jotenkin vähän koitin linjaa hakea ja katsoa, ettei nyt mihinkään monttuun ajaisi, koska kyllähän noihin uriin olisi saattanut muodostua hyväkin kuoppa, mikä sitten, jos se turenkaan tipauttaa, niin siitä lähtee leppäkeihäs. En lähtenyt, hyvin meni. Mm-hmm.
pariin, joka oli liukkaat kivet ja juuret. Mutta huomatkaa, miten tuota nauhaa on vedetty tuonne mettäänkin. Kyllä on niin kuin reittimerkintää panostettu hienosti. Huonosti näkyy jälleen kerran, pahoittelen, mutta nätisti meni ylös. Nyt on se suo, se sammakkosuo, se pohjaton mysteeri. Ja sitten on puilattu jo sinitaivasta ja turvetta on ilmassa, turpeen nosto piti lopettaa. Mutta toi meni helposti. Yleisö näytti, että tänne. Ja oikea laita oli tuossa kohtaa kantava. Tomma oli käynyt kävelemään kattoon ja kyllä mä pikkusen arvelutti, että miten hän siinä käy. Miten se pyörä sinne uppoo, mutta yllätyksekseni ja ilokseni, niin tostahan mä selvisin ihan ajamalla. Jippi. Reitillä oli aika paljon noita ojia, mitä te ette nyt näe. Niissä oli kaikissa kantava pohja, että ne pystyy ajamaan silleen nätisteen sieltä pohjan kautta. Ja vähän en käy tollasia ojia hyppäilemään. Taito loppuu ja ennen kaikkea usko siihen, että se onnistuu. Niin silloin sen tietää, miten siinä käy. Hyvä polku, tosi upeeta, noi kallioit ja kaikki tollain, niin tie kiva, mutta samaan aikaan myös aika raskasta ajettavaa. Sitten ollaan taas ihmettelees märän äärellä, sieltä löytyy vasemmalta kantava kohta ja tuostakin potentiaalisesta sukelluspaikasta pääsi vähän koira veräjästä. Se ei ole ehkä nopein toi kierto tuolla, mutta ajattelin tossa, että se on varmin. Koska se upottaminen on kuitenkin tosi hidasta ja se syö voimia hirmu paljon. Siinä oli tuollainen tien ylityssuoja, joka oli saatanan liukas. Ja sieltä tulee kohta toinen sankari, Tar, vetää samaa kohtaa samanlaisen piruetin. Ei näkynyt. Ei näköjään tarttunut. Meillä käynyt kuin! Ei! Ei tarttunut tuohon videolle, mutta
veikkaan, että ei oltu lähellekään ainoa, jotka tuossa pyöräytti turvalle. Sitä ajetaan taas satulasta. Ikävä kyllä. No niin, pääsinhän mä vielä tapeille. Jonapäivän on hyvä ja niin pieni kamera, että sen saa vaikka ajolaseihin ympättyä ja säännöt hänen tietääkseni kiellä kiinnittäisi ajolaseihin ylimääräistä tekniikkaa, vaan kypärää. Ja sehän on hyvä siinä laseessa, se painuu sieltä suorittietä mun aivoihin se kamera. Tulee taas se päivitys. Mutta kyllä mua harmittaa toi taivaan kuvaaminen ja jotainhan sille pitäisi tehdä. Jotenkin mä en myöskään viitin leikata näitä videoita ja poistaa näitä tällaisia otoksia, koska te voitte aika helposti itsekin kelata sitä. Ja mutta se on nyt näillä välineillä ikävä kyllä tällaista. Kuuluuhan siinä onneksi tää toi koneen ääni. Ja jäähdytyspuhalli puriseepi. Siellä Fingridillä jos kattelette, niin näette tästä, että linjat on ihan hyvässä kunnossa. Ei tarvi mennä tonne tarkastusta tekemään, että olkaa hyvä vaan. Mä oon asunut muuten suurimman osan elämästäni silleen tosi lähellä noita korkeajännitteen linjoja tälläkin hetkellä. Ja sanokaa mitä sanotte, mutta ei sitä kyllä mistään huomaa. Ei oo vaikuttanut magneettikentät. Ihan terve normaali lapsi tuli. Pätkän maali. No niin, sitten erinäisten suossa ja ojissa tapahtuneiden koukkausten ja selkkausten ja siirtymän jälkeen MK5:lle, eli reitin viimeinen maastokoe alkaa tolleen rehvakkaasti tiellä ja sitten mennään takaisin mettään siimekseen nauttimaan endurosta. Thank you.
Tultiin tuollaisen lammenranta suoralle, jossa varmaan monella oli hauskaa. Ja siinä oli toi pääura, joka oli jo tässä vaiheessa paikkapaikoin tosi syvillä reijillä. Ja koitin ajella fiksusti juuttumatta ja kiersin sitä pääuraa reunoin pitkin sikäli kuin mahdollista, missä se vielä toi turve oli kantavaa. Mutta siis ihan läpimärkää turvettahan toi tuossa on. Jonkun verran tietysti puujuuret sitä kantavuutta siihen lisää, mutta tosi silleen sukkasilteen menin. Ja se ehkä oli ihan fiksu päätös, että se kun siinä oikein reuhaa ja tiputtaa sen etupyörän sinne monttuun ja lähtee taas ohjuksen lailla liikkeen jatkuvuuden lain mukaisesti etenemään pyörän jäädessä sinne kuoppaan, niin lopputulos voi olla huikea. Noi tollanen tiepohja pääs vähän polttaa karstaa putkesta. Varmaan olisi voinut ajaa kovempaakin. Uskaltanut saakeli. Sama sähkölinjan tarkastaminen sitten jatkuu. Kokemukseni on osoittanut, että sähkölinjat pyritään vetää Suomen maassa aina mahdollisimman huonoa, hankalaa, kelvottomaa maastoa. Ja tässä taas sai vahvistuksen. Tai sitten se on niin, että eskareitit pyritään vetää sähkölinjoille aika usein, jossa on sellaista vähän jättömaastoa. Joo. Kuivaa. Hyvää baanaa. Pienen maastokokeen alkaa vähän voimat olemaan vielä vähimmissä. Ja sitten kun on vähän tällainen nopea, kauniisti sanottu mieli, niin se ajatus kun tulee päähän, että saatana tästä tänäänkään yhtään mitään, niin kyllä sitä on niinku jotenkin vaikea löytää sitä motivaatioa siihen kirraamiseen ja kiiruhtamiseen sen jälkeen. Helppo mäki. Niin. Helposti jää kiinni tuohon. Tossa kohtaa mua vitutti niin paljon, että mun verenkierto oli pysähtynyt ihan täydellisesti. Moi vittu. Suomen kielessä on toi meillä alkava sana ja se on ihan oikein. Ei kun. Tietysti kytkimmällä mailla menee ihan heittämään. Onko voimat mennyt? Kytkin kontrolli varmaan oli jo vähän hakusessa, kun oli silleen läkähyksestä. Sinänsä helppo mäki, mutta mä olin väsyksissä ja onnistuin totta kai tupeloimaan senkin. Miksei? Tuo on raskas toi pyörä nostaa nää risoja käsilläkin tossa kohtaa. Onneksi oli
Kiva setä, joka sulla jeesaa. En mieti. Voi vitun pitkä. Varo, me hyppään. Mä hyppäytin sen tolleen pystykäännökselle ja sitten hyppäytin perseeni tonne pusikkoon. Taas mä saan nostella. Ehkä mä rupeen treenaamaan sille, mä vaan kaatelen tuon pihalla pyörää puolelle toiselle. Rauhoittuu vaan lähtee, nyt rauhoittuu. Mä saan vittu tämän koelle. On nyt käyntiin lähetään. Sitä painopyörä. Mikään homma sujuu ihan kiitettävästi, kun se pyörä pysyy liikkeellä, mutta sitten kun se liike pysähtyy, niin sitten leikki ja laulu käynnistyy välittömästi. Näinhän se useimmiten on. Pääsinpä siitäkin kuitenkin lähes terveenä sieluun, niin sain vamman. Sinnehän niitä mahtuu. Puitu vielä, se on kyllä jännä juttu. Kyllä meillä on puitu jo kummasti vähän kaikki. Meinaatteko jättää siihen? No, maatalousasiat, joista en tuo taivaallista ympärä, jääköön siksi, että täällä oli tällaista nopeaakin pätkää taas tarjolla. Eli kisahan ei todellakaan ollut pelkkää kivikossa konttaamista, mutta sehän nyt varmaan on päällimmäiseen mielessä. Tällaista vinhaa polkua myöskin, ja täällähän mä en ehtinyt käydä kattelee sen kummemmin, niin täällä oli yllätys, tällainen ihan peltomaisema, mutta tuossa olisi pitänyt tietysti availla luukut nevälleen ja tööttää menemään, kun niin sanotusti helppoa ajettavaa, vaikka sisähän toi pellona ei mitään helppoa ole. Silloin kun koitetaan ajaa kovaa, niin kyllä se on vaikea ajaa muita kovempaa siellä, eli se helppous siksi. Mutta joo, anyway, mun kypärä oli niin kallella ja mieli maassa, että mua ei edes huvittanut ajaa sitten kovaa enää tossa. Positiivinen ajattelu, mihinkä se aina häviää. Mä lähinnä tossa ajaessa varmaan mietin, että miksi toiset on niin tosi hyviä kuskeja. Mä oon aina niin paska. Arvata saattaa, että ton tyylinen ajatus ei niinku hirveesti kanna eteenpäin tossa hommassa. Mm-hmm.
Varmaan joku kivet kasattu pellolta pois. Jäin vähäksi aikaa siihen puuhastelemaan. Ja sitten taas lähti liikkeelle. Harmittaa joka kerta, kun jää tolleen typerästi kiinni. Se on aina silleen niin kuin se mieliala tipahtaa taas pykälän alemmas. Ja en tiedä, kuinka monta pykälää niitä on. Jälleen ollaan voimalinjan alla. Ei jälleen näyttää terveisiä vaan Ingridille. Voitte vähän puottaa mun sähkönsiirtomaksuun, kun kerran saatte katsella ilmaisesti tarkastusvideoa. Koitinko silleen hiljaa ajaa, että näette hyvin, että siellä ne langat kaikki on tallessa. Lovisaa tarvis tunkea itsensä taas ajaa Jislomiin. He ei oo kauhean kaukana ja samalla tavalla veemäistä maastoa. Siitä tulee kovia kuskeja, jotenka jos jaksatte kuunnella mun ruikuttamista siellä, niin voisin vaikka koittaa sinne päin pösönkeulan suunnata ja tulla vähän opiskelemaan, että miten ajetaan tuollaista rytömantsaa. Ja on sellainen rata sielläkin, että saa kyllä sykkeet todella ylös. Marko ja Marko, jos katsotte, niin please, ottakaa mut oppiin. Ja Eemi ja kaikki muutkin, ketä siellä tulee. Se on hyvä porukka. Mm-hmm.
Pätkän maaliin tulosii kaanit ja se oli vähän niin kuin siinä omalta osalta. Kiitos sinulle, jos jaksoit tänne asti pällistellä ja kuulostella jorinaa. Todellakin seuraava koitos on sitten kärhän lenkki ja siellä menee helvetin hyvin ja tulee hieno sijoitus ja kaikki vääryydet korjataan ja niin poispäin.